Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. Morjesta, morjesta, se on Jon Vlogs ja tervetuloa uuden videon pari. Te varmaan haluatte nähdä mun meidän uuden jääkaapin, joka tuli sitten eilen. Ja joo, kyllä mä tiedän, että mä olen tällä kanavalla kesälomalla tällä hetkellä, kun tätä kuvataan, mutta tää tuleekin silloin jo, kun kesäloma loppu, eli uusi jääkaappi tuli eilen, eli 26. päivä 6. Eiköhän nyt ole aika esitellä tämä meidän uusi jääkaappin. Mä tein jo tonne Raaka-kanavalle, Raaka-videot-kanavalle jo videon esittelystä, niin muodossa on sitten tämä esittely. Aloitellaan nytten esitellä tämä jääkaappi, uusi jääkaappi. Tollanen merkkinen on kyseessä Rosenlew. Ja tuossa on pillumagnetti. Ja tänne se on sisältä. Ja täällä on tyhjät laatikot. Toi ylihylly on sitten minun. Sitten on tämmönen pakastin. Joo. Tämmönen jääkaappi on siis nyt kyseessä, ja eilen tosiaan tuli jääkaappi, kun vanha sitten sanos irti itsensä niin sanotusti eilen. Joo, eiköhän tämä video ala olemaan pikkuhiljaa tässä. Se on sitten moikka, moi!